Okei, leiska pääs tänne. Merkkari on... Onks tässä niinku toi... Älä lyö. On. Oi vittu. Helmata, hei, yes! Nyt sä oot täällä. How you doing? Joo, Merkkari spawnaili jonnekin mettää. Joo, mä putosin jonnekin. Siellä oli vaan pimeätä ja satoi jotain juttuja. Sitten mä olin yhtäkkiä kuollut. Käytännössä mun elämä niinku lasipurkissa, että on vaan pimeätä ja... Nyt mä kuollin. Mitä? Oot sä niinku ghosti? Todellakin on ghosti! Todellakin on ghosti! Tätä sä oot ikinäs pelannut kodia. En pelaakaan, mutta siksi mä oonkin vitun päädä, että mä voin olla ghosti pelaamatta tässä Call of Duty. Okei, elikkä... mulla on iso lista kaiken maailman helvetin challengeja, mitä meidän pitää tehdä. Okei. Ja... No eka on, että meidän pitää tehdä cobblestone-generaattori. Oho. Ja tässä on kaikki, mitä meillä on. Ai, tässä on arkus. Arkussa on laavapuketti ja jäätä. Mä en tiedä, miten easy, ne toimii. Easy. Mut, mä en tiedä, mitä tää niinku pitäisi toimia. Mä tiedän. I got this. Okei. Hei. I got this. Mitä sä tulet arvostelemaan mua? Sä oot liikki ja sä oot ikinä paljon Zeldaa. Hei, mä oon pelannut Ocarina of Timea 3 tuntia. Okei, 3 tuntia. Sitten kattokaa. No per... Okei, kun se... Okei, mä kuusin tää. Oi vittu. GG. GG, VP. Mennäkkaa. Missä? Where is it? Oh fuck, mä en tiedä missä se on. Oottakaa, kun mä saan syötyä, mä fiksaan tää. Mennäkkaa ihan sekkaan. Oikein paljon tervetuloa ja kiitoksia, että me pelattiin Skyblockiin. Ei ikinä päästy täältä mihinkään. Joo, ei. Kuoltiin no, tänne meillä on yksi tuo obsidiani tässä. Ei jumalauta. Se on siinä. Servo taas pystyssä. Okei, mä pistän taas ton kumman. Mä menen hakemaan kupillisen suklaakahvia. Okei. Vittu mikä snobi. Kyllä. En mä spawnasin niinku... Joo. Respawnaile vaan, niin sä spawnaat tähän. Suklaakahvia, mitä se niin on? Siis mulla on siis niinku juhlamokkaa, minkä mä oon keittänyt, mut sit viimeisen lusikallisen kahvia mä pistin Paulikin sellaista suklaakahvia sinne sekaan. Siihen tulee sellainen tiukka, hyvä, sellainen pieni suklainen aromi. Okei. Okay. Se on aika kermaa. Okei. Okay. Sun pitää yrittää jotenkin saada tiekko pollyista tehty semmosia, niin kun, että sä voit pistää ne sinne kahvipurujen sekaan. Sitten tulee semmonen niinku, pollymainen aromi siihen. Vittu, se olisi mahtavaa. Mä nyt rupean tislaamaan pollyä. Toimii, mutta... Toi kuulostaa laittomalta. Siis kaikki hyvää laitonta. Se on tosiaan se. Kaikki hyvää lautonta. Lautonta, kuten kukkotappelut. Nyt mä oon kahvia. Aijan, cockfight. Mä otin tänne jääblokin ja laavapuketin, et sä et tee mitään niillä. Vihjaat sä jotain? En. Tietenkään. Hei, mitä täällä tapahtuu? Jumalauta, pääsinkö? Mä haluun pois täältä. Ole hyvä. Okei. Okay. Elikkä, jos mä lyön toho. Ota. Heitä. Okay. Oho. Pitäisikö meidän tehdä sillä lailla, että pistetään tonne pohjalle niinku yhdet blokit tollain? Joo. Ja? Ja sit pistä tänne ihan päätyy sitä laavaa. Ei kun hetkinen, ei kun, ootas. Mä yritän miettiä. Amazing. Siis virtaava vesi, sehän ei... Pistää samalta tähän blokki. Joo, pistä siihen. Ei kun siis pistä siihen blokki. Sulla on meidän... Noin. Nyt mä lyön laava toho. Ja nyt rikot se pitäis tulla koulussa. Se blokki. Tämä. You fuck it again! The fuck is going on here? En mä tiedä. Ihan... Siis me ollaan vittu aivan kurkoja tässä pelissä. Kukaan ei oo yhtä hyvä kuin me. Noniin. Odotas. Jos mä nyt rikkon noniin sitten nyt ton siitä ja ton. Älä tee sit noin syvää. Eiku, ole sit hiljaa nytte. Enkä ole. Kato. Ei. Hyppäis Merkkarin helvettiä sieltä. Joo, tää on mun haut. Nyt. Ei, miksi sä teit... Mitä? Kato nyt. Älä nyt tuu häsläämään. Kato nyt, odotan nyt. Älkää menkö siihen. Nyt kun mä rikon tän. Vittu, okay. Tadaa. Da fucking okay. Da.
Ta fucking da. Siitä tulee obsidian, eikö sä rikot sen pois? Eikä tuu. En mä tiedä. Sitten ei tuu, kun toi on alhaalla. Okei. Okay. Koska se tipahtaa alas, ei se nouse ylös. Mutta, nyt tulee tää ongelma. Me tarvitaan puuta. Saadaanko me niinku kuolla tässä? Saadaan. No, no niin. No nyt meillä on toi hiton meikkeri. Ootas. Tididi. Siis Leinosen periaatteessa, kun sä saat linkin, niin sun pitää sanoa noin. Toi. Toi. Onko jostain netistä niin? Mä tarvin lisää puuta. Tididi. Tipahtiks mä alas? Ei. Hyvä. Fuck it. Se olisikin ollut hyvä. Lähtisin sen perään. Tietenkin sä lähtisit. Miksi sä et lähtis? Siellä on aika sinistä. Laitetaan toho. Mä en tiedä miksi, mutta laitetaan siihen. Tehdään pikaksi. Ja nyt kun mä rikon tämän tästä, niin katsotaan se, jos... No, tuliko joku tässä äsken yli? Ei. Ei. Sä oot ollut siinä yksin koko ajan. Okei, mä vaan näen omia sitten. Niin näet. Ai! Jätkä juoksi sinne seka. Niin. No mut... nyt mulla on yksi kivi. Mulla okay. on kivi. Kattokaa. No niin. Kattokaa. Mulla on hyvä. Kivi. Hyvä. Mä taputtaisin, kun mulla on vaan yksi käsi. Mä en tiedä, okay. toinen käsi. Hae sieltä, saatana. Jos mä rikon tän, mitä siinä käy? Se pelottavasti. Vai? Ei, se palaa. Fuck. Mä halusin niinku... Nakutappa sitä kiveä siitä. No. Heitinkö mä nyt sinne jonnekin hornaskutsiin? Ei, se, nakuta ei, sitä kiveä. Mä katson, jos mä saan sitten tästä otettua. Joo, mä saan otettua ne tästä. Okei. Eli yksi jotain kukuttaa. Nyt mä vaan niinku... Joo, rikot vaan sitä kiveä. Varmataan niin paljon kiveä. Joo. Yeah, do it. Mä en tota saanut. Marvelous. Mä tuun tähän ihan huudeille. Joo, mä sain sitä taas. Hei, mitä... Miksi tossa on jäätä? Auttakaa, saatana! Mitä vittua? Se oli kaikki. Mitä vittua? Ei jumala, mulla oli se... Se vaan muuttui yhtäkkiä jääks toi vesi. Siis make sense. Ei jumala. Koska miksi ei? Ei jumala, siis... Eiku, miten se menee? Mulla on jotenkin semmonen tunne, että... Onks jommal kummal teistä tota... Tota... Niin. Mikä hitto se nyt on? Ämpäri? Ei. Nope. Okei. Ei. Eli tää meni vituiksi sitten. Ei välttämättä mennyt. Paitsi jos me tarvitaan vielä ämpäriä. Me tarvitaan ämpäriä. Mut... Ei me... Mut me tosiaan tarvitaan sitä hito... Ämpäriä. Tarvitaan sitä ämpäriä. Jumalauta. Super internet for super people only, thank you god. Meitti kävelee tää vaan niinku ilmas. Muu luokka. No siis me kävelee shifti pohjasta tänne reunaan. Aika cool. No niin, jatkat sitten. Ihan rauhas. Nobody move a muscle. Okei. Tiedätkö nyt, mitä sä teet? En. Hyvä. Mä edelleen mietin, minkä takia siitä tuli tota noin. Niin... Miksi se muuttui jääksi? Niin. Se oli vähän outo. Se oli koska, erittäin outo. Niin kun, mitä mä oon ymmärtänyt, veden ei olisi tarkoitus jäätyä niin kun, sillain laavan vieressä, niin. Ei. Mutta miten me saatais tästä, kun siis... Mä oon nähnyt, kun jengi pelaa tää silleen, että niitä ei tarvi hypätä tonne veteen hakkaamista. Niin, mut kun me ei olla jengi. Ei, me ollaan vaan kolme idioottia. Ja me ei tiedetä, mitä me tehdään. Ja mä katsoin, että Leino jotenkin sinne saisi. En mä tiedä. Mä mietin just, että piiltaks mä jotain tavaraa tänne. Mä en tosiaan tiedä siis, miten tätä pitäisi edes pelaa. Jos mä rikon tän. Ja... Miten jos me tehdään niinku sillä, että otetaan tää ylinkerros tästä sydämistä pois, että me voidaan tehdä tästä tosi paljon niinku laajempi pinta alaisesti. No, joo. Mikä ettei. Jätetään toi yksi, ei! Yksi tipahti alas. Voi. Di. Ei se ole
toinen tipahti alas. Vittu. Oi vittu. Jumalauta. Okay. Saatana. Se, joo, se, älä sitä ainakaan, sen alla ei ole mitään. Mä oon niinku saanut nää kaikki talteen. No kun mulla ne hyppää tonne jonnekin vitu hornaskutsiin. No sä lait wiii. Eikö siinä alla, kun ei ole blokkia, katon? Niin, niin. Oota, Pena. Päästikää, tulkaa pois. Miksi? Sillä on kuin visio. Miksi? Tällä miehellä on visio. Mies, kello on kilpiselässä, joka ei ikinä pelannut sitä videopeliä. Ah niin, me nyt laajennetaan sitä. Niin. Niin? Me tehdään tästä niinku pinta-alallisesti isompi meistä. Joo. You know? True that, joo. Man. Niin sen jälkeen me voidaan muuten rikkoa toi puujuttu tosta ylhäältä. Ja ne saplingit tipahtaa sitten tähän. Joo, eli tänne päin kannattaisi varmasti lähteä rakentamaan sitä, koska täällä on puun. Mulla on 2 palaa itsellä. Joo. Tohon, no, joo. No, me ei ole pakko kokeilla, että mitä käy, siis, jos tämän rikkoa. Mulla ei ole mitään tavaraa, joita ehkä mun kannattaa mennä seison siihen. Jos leikkari, kun sulla on se pikaksen, niin sä voit hakata siitä ylhäältä, okei. Okay. Varo vaan, että et muuta sitä laavaa puuksi. Sain. Laavaa puuksi? Joo, tää toimii. Joo, koska miksei. Se niin. On fysiikka. Ja sit sitä puusta tulee timantteja. Oh damn, me saadaan paljon cobblestonea tästä. Sit sä hyppäät sen pikaksen kanssa. Tarvitaanko me oikeesti 3 tyyppiä todellakin. Run! Onks mä niinku cheek? Ei, siellä on vettä.